Migueli. Oi. Talvellinen ei ole ihan hanskassa toinen. Etukeno on enempi. Ei. Eikö noin sivusta? Se on niin vitun sivusta näistä toi. On, nyt on niin sivusta. Aivan sivusta. Miksi se yrittää? On se niinku paramoottori. Niin, on männyn karakkoita. Ja sitten Mika polttaa tupakkia, niin se savu kanssa näyttää sen suunnan meille. Niin jo. Sitten kun mä oon yksin, niin mulla ei mitään ookaan. Niin. Onko sä käynyt siinä Hinttipopon pellolla? Missä? Hinttipopon pellolla. Missä se oli? Niin on. Ai. Mä muistan. Kato, oi vittu, se on tuolla linjoissa. Nyt se on Kiinni jo! Onko se rasvanen toi vaihiri? Onhan se rasvanen. Niin sit saa leivää. toisen kautta olisi mennyt kiertää se. Jarrut ylös. Siitä saa lisää hintaa siipeen myydä. Meriitit kasvaa. Mutta ei kannata tosiaan... Mikä toi sollisiipi vai mikä toi? Vauhtia. Hyvä! Nyt se kantaa tuo mettän päälle, jos pääsis sinne asti. Menee tolo. Meneehän se, kato nyt. Aika lähellä. Siinä on miinoksia heti. Se on toisaalta, kun se tuulee tuolta, sä painat molemmille jarruille, niin se heittää aina vähän, ei se vasta tuuleen päin hyökkää. Siellä kantaa kohta tuu oikein. Kohta nähdään, onko rasvaa raitasia kyljessä. Se on myös hyvin sanottu. Kenen nimmari sä oot siinä saanut? Tenavie.